Hyvää ja siunattua joulua ja Jumalan rauhaa meille kaikille. Jumalan rauhaa. Ei ole suinkaan mitenkään helppo tulla tuollaisen laulun jälkeen. Toi on nimittäin mun lempijoulukappale ja jos joku mulle jouluna menee ihon alle ja tunteisiin, niin on juuri tämä kappale. Ja nyt tuossa piti ihan kyynältä pyyhkiä ja se on siinä mielessä hyvä, että ainakin huomaa itsestään, että hyvä Jari, sulla on vielä tunteita jäljellä. Se on aina terveellinen havainto tehdä omasta itsestään. Tunteista puheen ollen muuten, minkälainen on onnellinen ihminen? Onnea voidaan varmasti määritellä monenlaisella erilaisella tavalla. Mutta tässä pieni lista ja mietipä, olivatko ehkäpä nämä ihmiset onnellisia, mitä nyt kuulet minun seuraavaksi sanovan. Muistatko, ketkä ovat viisi maailman rikkainta ihmistä noin rahallisesti? Muistatko ehkä, ketkä ovat maailman viimeksi viisi edellisintä Miss Universum voittajaa? No muistatko, ketkä ovat maailman viimeksi 10 Nobel-palkinnon voittajaa? Entä ketkä ovat voittaneet maailman viimeisintä 10 pääosan Oscaria? Etkö muistanut? Älä huolehdi, ei pysty juuri kukaan muukaan muistamaan. Minäkään en näitä muistanut, kun lähdin näitä asioita miettimään. Monet aplodit aina vaimenemat elämän aikana. Monet pokaalit ne pölyyntyvät ja niiden kiiltokin saattaa himmentyä, ellei niistä sitten kovasti kiiloteta. Monet voittajatkin aina unohdetaan. Onnellisuuden tunne, se saattaa laimentua tai se saattaa hävitä jopa kokonaan. Tai sitten sitä hamuaa lisää jostain erikoisesta ja ei aina niin hyvästäkään lähteestä. Sitten kerrotaan eräästä tapauksesta. Tämä tapahtui vähän aikaa sitten, joitakin vuosikymmeniä sitten, Seattlen olympialaisissa. 100 metrin lähtöviivalle asettui 9 vammaista urheilijaa. Eri tavalla vammaista urheilijaa. Sitten kuului tuo kovin odotettu lähtölaukaus. Kaikki näistä 100 metrin urheilijoista eivät halunneet edes juosta, he kävelivät, mutta kaikki halusivat osallistua tuohon kilpailuun ja ehkä jollakin jopa voitto häämötti silmissä. Sitten tapahtui haaveri yhdelle juoksijoista. Hän kaatui ja heittipä siinä vielä kuperkeikönkin oikein tyyli puhtaasti ja alkoi itkeä kovasti lyhistyneenä siihen maahan ja totta kai mieli oli valtavan harmistunut. 8 muuta juoksijaa kuulivat tämän itkun ja eivät suinkaan jatkaneet matkaa, vaan hidastivat. Katsoivat taakseen, pysähtyivät ja palasivat kaikki tuon kaatuneen luokse. Kaikki 8 pysäyttivät ja palasivat tuon kaatuneen luokse. Eräs tyttö, joka sairasti Downin syndroomaa, halasi häntä ja kysyi, tuntuuko nyt yhtään paremmalta. Sitten kaikki 9 kävelivät yhtä aikaa maaliin. Tämän tapahtuman seurauksena yleisö nousi ylös, osoitti suosiotaan ja tuo suosion osoitus, se jatkui, jatkui ja jatkui. Ihmiset puhuvat siitä ja muistavat sen edelleen. Itsekin seurasin tätä tapahtumaa silloin televisiosta. Ja edelleen sen elävästi muistan. Tämä erityisurheilijoiden ryhmä osoitti erityisen hyvää tahtoa kanssakilpailijaansa kohtaan. Jumalakin kuuli ihmiskunnan itkun ja huokaukset. Ja näki sen syntisen tilan. Ja Raamattu sanoo Luukkaan evankeliumi 2. luku ja jae 14. kunnia nimenomaan Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken ja sitten jatkaa, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Tämän Raamatun paikan me muistamme kaikki.
Paitsi muistamme, niin olemme myös saaneet vastaanottaa Jumalan hyvän tahdon. Ja eikö niin? Me olemme sen tähden todella onnellisia. Mikä onkaan tuo Jumalan hyvä tahto ihmistä varten? No se taas kerrottiin meille aiemmin tuossa samaisessa Luukkaan evankeliumin toisessa luvussa. Mutta enkeli sanoi heille, älkää peljätkö. Se on jo yksi hyvän tahdon ilmaisu. Älkää peljätkö. Tiesitkö, että Raamattu sanoo 365 kertaa, älä pelkää. Ja useimmiten jatkaa ajatusta, sillä minä olen sinun kanssasi. Joka päivällä, älä pelkää. Sillä katso, minä ilmoitan teille suuren ilon, toinen hyvän tahdon ilmaisu, joka on tuleva kaikille kansalle, kolmas hyvän tahdon ilmaisu. Ja neljäntenä, teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra Daavidin kaupungissa. Tämä viesti toi suuren ilon enkeleiden keskelle, koska Raamattupa kertoo, että he ylistivät Herraa, kun tämä tahto ihmiskunnan keskellä oli ilmoitettu. Viesti toi suuren ilon paimenten sieluun, koska paimenet palasivat kiireesti kertomaan uutista ja myöhemmin kerrottiin, että he palasivat ylistäen Herraa. Jumalan hyvä tahto ihmistä kohtaan on suurin ilo, minkä sinä voit kohdata ja ajattele, se ei ole edes tuon 100 metrin matkan päässä, se on vain sydämen matkan päässä. Olet sinä sitten mielestäsi tuollainen vahva juoksija, tai sitten ehkä vähemmän vahva juoksija ja kaatuiletkin silloin tällöin, ja ehkäpä tarvitset muiden apua niin kuin tuo yksi tyttö tuossa erityiskilpailussa, niin kaikille juoksijoille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja. Ja Raamattu, niin kuin Raamattu sanookin, joka on tuleva kaikelle kansalle. Minun Raamatussani lukee, niin myös Malmin saalemilaisille. Hieno lisäys. Kristus on hän, joka nostaa sinut ylös. Kristus on hän, joka kulkee sinun rinnallasi. Kristus on myös hän, joka vie sinut maaliin asti, kunhan vain pidät tuon sydämen matkan olemattoman lyhyenä, eli että hän on aina sinun sydämessäsi. Hän on hän, jota sinä et koskaan unohda, jonka sinä aina muistat, koska hän todella on sinun sydämessäsi. Hän on sinun vapahtajasi tästäkin eteenpäin. Siunattua vapahtajamme syntymäpäivää meille kaikille. Rukoilkaa me. Rakas taivaallinen Isä, kiitos, että saamme nyt joulun aikana, oli tämä sitten se vuoden aika tai ei, sillä ei liene suurta merkitystä, mutta tänä joulun aikana me jälleen kerran lähestymme Isä sinua ja kiitämme siitä, että sinut me muistamme aina. Ja Herra, vielä enemmän kiitän siitä, että sinä muistat meitä aina. Kiitos Jeesus, että tällä hetkellä saan pyytää, että sinä käyt joka penkin istuvan luona. Ja muistutat Herra häntä siitä, että rakas ystäväni, sillä ystäväksi sinä meitä kutsut, niin minä olen sinun vapahtajasi. Minä olen syntynyt muun muassa sinua varten. Ja minun käteeni siunaa sinua, ei vain tänä jouluna, vaan joka vuoden päivänä. Kiitos Jeesus tästä joulunajasta. Ylistys sinulle. Kiitos tästä joulujuhlasta, mitä olet antanut Isä meille. Kaikesta siitä osasesta ja siitä vaivan näystä, mitä tähän juhlaan on Herra nähty. Kiitos Herra, että sinä palkitset sen takaisin tavalla tai toisella. Kiitos Herra joulun ajasta, Jeesuksen nimessä. Aamen.